arkkienkeli Mikael, kiintymättömyyden kehittäminen. Rakkaat mestarit, evoluution ja ylösnousemuksen jokainen kehitystaso sisältää korkeampia totuuksia sekä uusia haasteita ja tilaisuuksia saavuttaa itsemestaruus. Vaaditaan itsekuria, kohonnutta tietoisuutta ja päättäväisyyttä. Kuitenkin mitä enemmän saatte ekohalukehonne kontrolliin ja sallitte korkeamman itsenne opastaa teitä, sitä helpommaksi prosessi tulee. Kun laajennatte tietoisuuttanne ja alatte nähdä elämän korkeammasta näkökulmasta, perspektiivinne muuttuu. Ette enää keskity negatiivisiin näkökulmiin tai siihen, mikä on pielessä elämässänne, kun kehitätte positiivisen näkemyksen ja keskitytte hyvään toisissa. Opitte arvostamaan luonnon kauneutta ja sitä, mikä on oikein maailmassa. Vähitellen kehitätte myös ihmetyksen ja kiitollisuuden tunteen niistä monista ihmeistä, joita ilmentyy teille ja ympärillänne oleville. Yksi vaikeimmista asioista on päästää irti vanhoista ja vanhentuneista ennakkoajatusmalleista ja tavoista. Juurtuneet tavat, perinteiset säännöt ja standardit sekä menneisyyden yhteiskunnalliset, rodulliset ja uskonnolliset vaikutteet ovat vain kahleita, joista teidän täytyy vapautua, kun pyritte tulemaan valaistuneeksi, vapaaksi hengeksi uudessa todellisuudessanne. Ihmiskunta kokonaisuutena sekä yksilöinä on edelleen niiden puolitotuuksien ja käsitysten vankina, jotka ovat peräisin tuhansien vuosien takaa. Jokainen teistä on kokoelma kaikista kokemuksistaan, ei ainoastaan entisistä elämistä, vaan myös kokemuksista, joita teillä on ollut siitä ajasta saakka, kun teidät niin sanotusti ulkoistettiin luojan yksilöllistyneeksi tietoiseksi osaksi. Monilla näistä rajoittavista ajattelumalleista ei ole paikkaa laajentuneen tietoisuutenne uudessa maailmassa. On erittäin tärkeää, että vapaudutte näistä negatiivisista vaikutteista, jos tarkoituksenne on jatkaa liikkumista eteenpäin ylösnousemusspiraalissa korkeampiin valo- ja itsemestaruusulottuvuuksiin. On aika tehdä inventaario, rakkaat sydämet. Tarkastelkaa, mistä olette päästäneet irti muutama viime vuoden aikana. Mistä vanhentuneista ajatuksista, tavoista ja vastuista olette vapautuneet ja mikä on korvannut ne? Mistä teidän täytyy vielä päästää irti tai mikä muuntaa korkeammaksi muodoksi? Mikä rajoittaa henkistä kasvuanne eikä enää palvele korkeinta parastanne? Oletteko oppinut, että te ette ole enää oman osanne uhri elämässä ja olette oman kohtalonne kontrollissa? Mitä teette vasta löydetyllä voimallanne? Ei ole ketään tai mitään, mikä tekee mitään teille tai puolestanne, ellette salli sitä. Teille on annettu kaikki luomistyökalut ja olette oikeutettu tämän universumin kauneuteen, runsauteen ja vaurauteen. Se on jumalainen syntymäoikeutenne. Voimme auttaa, opastaa ja inspiroida teitä. Te kuitenkin olette maailmanne ja sen todellisuuden säveltäjä ja rakentaja. Joka päivä projisoitte ajatusmuotoja, tunteita ja aikomuksia, jotka vaikuttavat huomisen todellisuuteenne ja rakentavat sitä. Jos ette pidä siitä, mitä olette luonut ja mitä koette tällä hetkellä, muuttakaa asenteenne ja ajatusmallinne korkeampaan taajuuteen ja katselkaa sitten maailmanne muuttuvan paremmaksi. Muistakaa, että kun hankitte taidon fokusoida ajatuksenne ja toimia tarkoituksella, askel askeleelta, luomisvoimanne nopeutuu eksponentiaalisesti, sekä positiivisesti että negatiivisesti. Onko teistä tulossa rennompi elämänne kokemusten kanssaluojana? Oletteko nyt valmis ottamaan kunnian ja vastuun sekä positiivisista että negatiivisista kokemuksista elämässänne? Voitte tarkkailla ja määritellä, millaisia ajatusmuotoja säteilette maailmaan
niiden ihmisten perusteella, joita vedätte tietoisuuteenne? Koetteko paljon negatiivista palautetta tai vuorovaikutusta ympärillänne olevien kanssa? Sallitteko ihmisten edelleen käyttää itseänne hyödyksi, jotta voitte tuntea itsenne arvokkaaksi? Kun teette asioita toisille, miten usein teistä tuntuu harmoniselta ja rakastavalta jälkeenpäin? Miten usein teistä tuntuu katkeralta tai riistetyltä? Olisi parempi olla tekemättä jotain toisen ihmisen hyväksi, kuin tehdä se väärästä syystä. Muistakaa, että myös projisoimanne värähtelymallit määrittävät toiminnan niin sanotun oikeuden, ei ainoastaan toiminta itse. Tasapainon ja harmoniaan palaamisprosessissa täytyy olla tasapaino kaikissa asioissa. Jokaisessa ajatuksessanne ja kaikessa, mitä teette, on energiavaihtoa. Jos annatte jatkuvasti toiselle ihmiselle saamatta jonkinlaista positiivista energiaa vastineeksi, kehittyy epätasapaino, joka ilmentyy pian katkeruutena tai syyllisyytenä ja usein paremmuuden tai huonommuuden tunteena. Sellaisissa olosuhteissa tulee mahdottomaksi säteillä ehdotonta rakkautta toiselle ihmiselle. Oletteko vapauttanut maailmassanne kaiken sen suurimpaan hyvään? Tämä on yksi päähaasteista, joka teidän täytyy kokea matkallanne itsemestaruuteen. Tämä ei merkitse, että teidän täytyy luopua mistään tai kenestäkään, mutta teitä saatetaan testata, jotta nähdään, tarkoitatteko todella, mitä sanotte. Kiinni pitäminen ihmisistä tai asioista ja muutoksen vastustaminen ovat ihmiskivun ja ihmiskärsimyksen pääsyy. Tosiasiassa te ette omista mitään, ettekä tietenkään voi omistaa ketään. Teille taataan vain hetki aikaa tai läsnä oleva nyt hetki. Kaikki elämässänne voisi hävitä näkyvistä vilauksessa, myös te. Emme halua tehdä teistä pelokasta. Yritämme kuitenkin iskostaa tietoisuuteenne, että kaikki tämän päivän todellisuudessanne on hetkellistä. Mistä sellaisesta pidätte edelleen kiinni, mikä tuo teille tuskaa tai epämukavuutta? Mitä oppitunteja on vielä opittava siitä epämukavuudesta, jota nämä asiat aiheuttavat teille? Eikö ole aika päästä irti tuosta kärsimyksestä ja vaatia helppous ja vaivattomuus? Omistatteko omaisuutenne vai omistaako se teidät? Oletteko niin syvällä veloissa tai niin velvoitettu toisia kohtaan, ettei teillä ole aikaa nauttia elämästä? Vietättekö kaiken aikanne huolehtien omaisuudestanne, siivoten, korjaten tai maksain omistamistanne asioista? Muistakaa, että olemme yrittäneet painottaa teille, etteivät asiat tee teitä onnelliseksi. Useimmiten ne tuovat vain hetken tyydytyksen ja sitten etsitte jotain tai jotakuta muuta tyydyttämään ekohalukehonne tarpeet. Onnellisuus, ilo ja tyydytys tulevat sisältä. Se mitä kaipaatte on elämän laatu tai todellisen olemisen tila. Miten pitkään siitä on, kun kävelitte luonnossa? Otitte aikaa tähtien tai kauniiden pilvimuodostelmien tuijottamiseen taivaalla. Muistatteko viime kerran, kun kuljitte paljasjaloin nurmikolla ja virityitte äitimaan sydämen lyöntiin? Miten kauan siitä on, kun istuitte hiljaa ja kuuntelitte linnunlaulua? Tai katselitte ihmisiä ympärillänne, kun yrititte aistia, mitä he tunsivat tai mitä taajuusmalleja he lähettivät? Eikö kiivastahtisessa elämässänne ole aika hidastaa ja kokea hetken täydellisyys? Näin tekemällä luotte täydellisempiä hetkiä sen kiihkeämmän elämäntyylin sijasta, josta on tullut normi hyvin monille ihmisille tämän päivän maailmassa. Täytyykö teitä jatkuvasti viihdyttää
tai teillä olla ulkoista stimulaatiota estämään teitä kyllästymästä elämäntilanteeseenne. Mistä voitte päästää irti, voidaksenne yksinkertaistaa elämäänne ja tehdä jokapäiväisistä kokemuksistanne nautittavampia? Miten usein vietätte aikaa yksin, nauttien omista ajatuksistanne ja sielu itsenne kuiskauksista? Täytyykö teillä aina olla musiikkia, televisio tai jokin ulkopuolinen ajanviete estämästä teitä kuuntelemasta omia sisäisiä ajatuksianne? Nautitteko yksin olemisesta? Teidän täytyy oppia astumaan omaan hiljaisuuteenne, jotta voitte yhdistyä henkeen. Korkeampi itsenne ja Jumal itsenne odottaa teidän yhdistyvän jumalaisen tietoisuuden taianomaiseen valovirtaan. Tunnemme niiden monien miljoonien rakkaiden sielujen kaipauksen, jotka haluavat kommunikoida korkeamman itsensä kanssa ja meidän kanssamme. Se on hyvin yksinkertaista, rakkaat sydämet. Teidän täytyy vain ilmaista aikomuksenne ja sitten mennä sisäiseen hiljaisuuteenne, jotta voimme puhdistaa väyliä ja vahvistaa yhteyttä, joka on jo olemassa. Yhteyttä, joka on näivettynyt väärinkäytöstä tai käyttämättömyydestä. Mistä negatiivisista tavoista olette päästänyt irti? Millä positiivisilla tavoilla olette korvannut ne? Ja mitä tuloksia olette huomannut? Huomaatte, että tulee helpommaksi ja helpommaksi päästää irti negatiivisista tavoista ja ajatusmuodoista, kun alatte nähdä positiivisten tekojenne tuloksia. Alatte automaattisesti hienovirittää jokapäiväisiä tietoisia tekojanne, kun teistä tulee ajatustenne ja aikomuksenne tarkkailija. On tärkeää, että teistä tulee tietoinen niistä taajuusmalleista, joita projisoitte, sekä sanoista, joita käytätte. Käyttäkää aina positiivisia, rakkauden keventämiä voimaantumissanoja ja valvokaa jatkuvasti mielen negatiivista jupinaa. Onko tullut helpommaksi rakastaa ehdottomasti, ehdollistuneen rakastamisen sijasta? Teidän täytyy ensin antaa anteeksi itsellenne ja rakastaa itseänne ehdottomasti, ennen kuin voitte rakastaa ehdottomasti muita. Ette voi projisoida tai antaa sellaista, mitä teillä ei ole sisällänne. Tämä ei merkitse, ettei teidän pitäisi pyrkiä parantamaan itseänne tai saavuttamaan itsemestaruuden korkeampi taso. Se merkitsee, että hyväksytte itsenne ja rakastatte itseänne sellaisena kuin olette tällä hetkellä, kun pyritte integroimaan enemmän jumaluutta ja hengen keveyttä. Muistakaa parantaa menneisyys, kirjoittaa tulevaisuutenne ja elää hetkessä. Tulevaisuuden pelko on tulosta siitä, että te ette luota itseenne ja päätöksiin, joita olette tehneet tai teette. Tämä on tulosta syvään juurtuneista muistoista, menneisyyden epäonnistumisista tai tuskallisista kokemuksista tässä tai monissa muissa elämissä. Syyllisyys ja häpeä ovat myös ekon tunteita siitä, ettei ole saavuttanut aiottuja tavoitteita tai täydellisyyttä menneisyydessä. Pelko, syyllisyys ja häpeä suunnataan usein elämänne muihin ihmisiin, jotka peilaavat teille takaisin niitä värähtelymalleja, jotka teidän täytyy tasapainottaa, voidaksenne päästää irti noista entisistä negatiivisista malleista ja kokemuksista. Kun opitte säteilemään tasapainoista ja rakastavaa energiaa, se heijastetaan takaisin teille niiden ihmisten kautta, joiden kanssa olette vuorovaikutuksessa, ja myös jokapäiväisten kokemustenne kautta. Pyrkikää näkemään elämä ja olosuhteet ympärillänne kiinnittymättä. Olkaa tarkkailija ja pankaa syrjään tuomitseminen. Etsikää oma totuutenne ja eläkää sen mukaan niin, kun se on paljastettu teille. Rakkaat,
olette intensiivisessä siirtymävaiheessa, jossa päästätte irti kaikesta menneisyyden negatiivisuudesta olemuksenne syvimmältä ydintasolta. Vanhat energiat, oireet, ajatusmuodot ja mahdollinen tuska ilmestyvät tietoisuuteenne ja kehomuotoonne, jotta ne voidaan muuntaa. Rakennatte voimakasta, todennäköistä tulevaisuutta aikomuksillanne ja teoillanne, ja teidät haastetaan näkemään, oletteko valmis toteuttamaan unelmanne ja halunne. Ottakaa vähän aikaa määritelläksenne, millaista todennäköistä tulevaisuutta rakennatte. Jos ette pidä suunnitelmastanne, muokatkaa sitä, sillä jos ette muokkaa, siitä, mitä olette kuvitelleet, tulee todellisuuttanne, yhtä varmasti kuin on huominen. Olemme olleet kanssanne siitä lähtien, kun synnyitte tietoisuuteen tässä universaalissa kokemuksessa, ja olemme kanssanne ikuisesti. Teille tulvii jatkuvasti, loputtomasti siunauksia Isä kautta Äiti Jumalamme pyhästä sydänkeskuksesta. Teitä rakastetaan hyvin syvästi. Olen arkkienkeli Mikael.